ennen kaikkea suksilla tulee oltua paljon, kun maastohiihto on ammatti. Mutta laualla olen laskenut viimeksi 11 vuotta sitten. No niin, se on hyvä lähteä heti haastamaan. On joo. Torskin Final Climbin verrattuna, niin tunteet oli aika lailla samanlaiset ennen suoritusta, että ei yhtään tiedä mitä on tulossa. Ei tämän lähde nyt liikkeelle. Näin, ja sitten paino tuonne ja... Hiihossa ja lautailussa on kummassakin sama asia, että pelataan paljon painopisteellä. Pitää uskaltaa riittävästi mennä sinne painopisteen yli, että se lähtee rennosti menemään eteenpäin. Mikä oli parasta tuossa, niin missään vaiheessa ei pelottanut. Se oli kivaa, oikein. Oli. Aika hauskaa. Oli.